Haastattelemme tänään tietoliikenneyhtiön Japon toimitusjohtaja Toni Harjulaa, joka vastaa tärkeisiin kysymyksiin tietoturvasta. Aloitetaan. Moikka Toni. Moikka. Miten kuvailisit tietoturvauhkien ymmärrystä suomalaisissa yrityksissä tänä päivänä? No, tietoisuushan on kasvanut valtavasti, koska tiedon määrähän on valtava tuolla verkossa ja sitä joka tuutista tulee, mutta onhan siinä valitettavasti vielä aika isoja eroja, että suurissa yrityksissä varmaan henkilöstö osaa varautua ja monenlaisiin uhkiin, mutta sitten PK-sektorilla, jossa henkilöstö on vähän ja toimitusjohtajalla ja henkilöstöllä pitää tehdä sitä perusbisnestä, niin se semmoinen varautuminen tämmöisiin tietoturva-asioihin, vaikka tiedostetaan, että ne on tärkeitä, niin välttämättä ei ole sitten resurssia lähteä niitä enempää pureskimaan sitten. Mm-hmm. Entä mitkä ovat sun mielestä suurimmat tietoturvauhat, joita yritykset kohtaavat ja miten niihin tulisi varautua? No uhkiahan on monenlaisia, mutta varmaan 3 semmoista pääkohtaa on, että on nämä tämmöiset kiristyshaittaohjelmat, jotka on vähän isommissa yrityksissä, jopa pienemmissä, niin sitten haittaohjelmat salaavat sitä tärkeää yrityksen tietoa, sitä pääomaa, ja sitten yrittävät saada rahaa tällä, että ne salaukset puretaan. Se on ehkä se yksi. Tietojen kalastelu on hyvin yleistä, salasanojen kalastelu. Ja 3. on tietenkin nämä sisäiset uhkat, että vaikka me henkilöstönä yrityksessä niin ollaan se etulinja yleensä, niin se etulinja on tärkeää, että tulee paljon niitä tahattomia ja jopa tahallisiakin asioita sitten siihen tietoturvaan liittyen. Kyllä. Miten yritykset voivat parhaiten suojata digitaalista omaisuuttaan uhkia vastaan? No niitähän on monenlaisia tapoja. Tietenkin on aina laitteistoja, millä turvataan sitä yrityksen tietoturvaa, on virustorjuntaa ja palomuureja. Mutta nostaisin sieltä tietenkin se, että semmoinen yleinen tietoturvapolitiikka tai käytännöt, että niitä on mietitty, niin se on todella tärkeää. Ja se, että koko henkilöstö on koulutettu, niin se on hyvin tärkeää näissä asioissa, koska kyllä se sama sanonta niin kuin ennenkin, että se heikoin lenkki on se heikoin lenkki, niin koska jos koko henkilöstö on koulutettu varautumaan, että tulee joku sähköpostiin, joku outo viesti, niin ei avaa sitä ja ei tällä lailla päästetä sitten niitä pahoja ihmisiä sinne verkkoihin. Mm-hmm. Entä millaisia tietoturvakäytäntöjä suosittelisit yrityksille, jotka haluavat parantaa sitten sitä tietoturvaa? No se, että kaiken kaikkiaan se, että mietitään sitä tietoturva-asiaa. Että tietoturvapolitiikka on varmaan hieno sana monelle yritykselle, mutta tavallaan tekisi kartoituksen, että mitä meidän liiketoimintaan, mitä uhkia siinä on. Ja sitten koko henkilöstö ja mielellään myös yrityksen johto olisi hyvä siihen sitouttaa siihen ajatusmaailmaan, että mitkä on meille tärkeitä, mitä meidän pitäisi suojata ja lähteä sitten miettimään niitä toimintatapoja, pystytäänkö sitä itse tekemään vai onko joku ulkopuolinen taho, joka pystyy sitten auttamaan, että käytäisiin niitä asioita. Koulutus sen jälkeen henkilöstölle ja tietenkin seuranta ja dokumentaatio on erittäin tärkeä. Ja jos yhden asian haluaisin nostaa sieltä niin kuin teknisenä asiana, niin kyllähän se semmoinen monivaiheinen tunnistus olisi hirveän tärkeä, joka tarkoittaa sitä, että erilaiset pääsyt järjestelmiin ei ole pelkällä salasanalla, vaan siinä on joku muu tunnistautuminen vielä. Ja kaikkien tärkeiden tiedostojen salaaminenhan on hyvin tärkeää, on se sitten lähetetään toisille tai kun se on tallennettuna. Varmuuskopiot ovat erittäin tärkeät yrityksissä, että jos sattuu niitä inhimillisiä virheitä tai sitten jonkinnäköisiä tietoturvauhkia tuolta ulkopuolelta, niin sitten niiden avulla pystytään kuitenkin palauttamaan se tilanne yleensä aika helposti. Kyllä. Entä kuinka tärkeänä pidät tietoturvallisuuden lisäämistä yrityksen henkilöstön keskuudessa ja miten se sun mielestä parhaiten saavutetaan? Niin kuin sanoin tuossa edellisen kysymyksen kohdalla, että kyllähän se henkilöstö on se ensimmäinen, joka ottaa vastaan niitä iskuja sieltä, joko niitä sähköposteja tai haittaohjelmia tai havainnoi niitä outoja asioita, mitä siellä verkossa tapahtuu yrityksellä. Että on erittäin tärkeää, että henkilöstö on aina mukana tietyn väliajoin, kun käydään niitä tietoturva-asioita. Kouluttautuminen on erittäin tärkeää ja jossakin isommissa yrityksissä tehdään myös tämmöisiä simuloituja harjoituksia, että tulee semmoinen joku tietynlainen
hyökkäystilanne, haittaohjelma tai joku muu vastaava ja henkilöstö oppii siinä sitten varautumaan, että kuinka niihin erilaisiin tilanteisiin sitten pitää reagoida. Eli erittäin tärkeä asia. Kyllä. Entä miten sitten juuri Japo auttaa asiakkaitaan kehittämään ja ylläpitämään mahdollisimman tehokasta tietoturvaa? No meillä on tietenkin se, että toimimme tässä tietoliikennealalla, niin ne säädännöt on meille hyvin tärkeitä, osataan hyvin, mitkä on ne lakivaatimukset, onko se sitten tietosuojaan liittyvät GDPR tai sitten tietoturvadirektiivi NIS2, mikä on nyt tulossa, niin ollaan hyvin tietoisia, että mitä se vaatii erikokoisilta yrityksiltä. Eli se perustieto, mutta ihan se käytännön työ, että yrittäjillä ei välttämättä ole arjessa aikaa miettiä niitä tietoturvaan liittyviä asioita, niin me konsultoimme ja meiltä tulee ratkaisuja sitten, millä voidaan sitä tietoturvaa parantaa ja tietenkin se seuranta. Meillä on useita isompia yrityksiä, jotka on ulkoistanut koko sen tietoturvan meidän yrityksille. Ja näissä tapauksissahan se on aktiivista, se ennakoiminenhan on tärkeintä. Ei se, että kun se ongelma on päällä, että se korjataan, vaan se, että pystytään suurin osa niistä ongelmista ennakoimaan. Siinä me ollaan hyviä. Loistavaa. Ja varmaan itsestäänselvyys, mutta kuinka nopeasti yrityksen tulisi reagoida, jos se havaitsee mahdollisia tietoturvaloukkauksia ja mitkä on ne ensimmäiset toimenpiteet, mitä suosittelet? No varmaan se perinteinen vastaus eilen olisi se paras, eli se ennakointihan on hyvin tärkeää ja niillähän pystyttäisiin kaikkein parhaiten sitä liiketoimintaa pyörittämään, mutta jos se sattuu, se vahinko, niin tietenkin mahdollisimman nopeasti, että mitä äkkiempää voidaan havainnoida ongelmat, sitä äkkiempää pystytään eristämään ne ongelmat, että ne ei laajene omaan yritykseen, tai sitten jos on tämmöinen klusterityyppinen yritys, niin se, että se menee alihankkijoille tai niin edelleen, eli mahdollisimman nopeasti, kun niihin pystytään reagoimaan ja ottamaan yhteyttä sitten siihen tuttuun ja turvalliseen kolmanteen osapuoleen, joka pystyy sitten auttamaan, jos se sormi menee suuhun, niin se on ehkä se kaikkein suurin asia, mitä tässä voi neuvoa. Loistavaa. Kiitoksia. Kiitoksia.